Hei, olen Katja Holmala, erikoistutkija Luonnonvarakeskuksesta ja esittelen Ilveskanta-arvion 2018, joka on valmistunut juuri kesäkuussa täällä Luonnonvarakeskuksen suurpetotutkimuksen toimesta. Aluksi kerron lyhyesti Ilveskanta-arvion taustoista ja aineistosta ja sitten menen itse arvion tuloksiin. Nykyinen Ilveskanta-arvio käyttää useita aineistoja. Keskeisimpänä aineistona on pentueiden kokonaismäärän selvittäminen erillislaskentojen ja suurpetohavaintojen avulla. Yksilömäärien arviointi näistä pentuehavaintoihin perustuen. Lisäksi käytetään radioseuranta-aineistoja elinpiirien koosta ja ilvesten liikkuvuudesta Suomessa. Merkittävässä roolissa on myös metsästyssaaliiseen liittyvä seuranta- ja aineistojen analysointi, josta saamme tietoa ilvesten kunnon, metsästysverotuksen kohdistumisen ja ilvesten lisääntymispotentiaalin selvittämiseksi. Näitä taustatietoja hyödynnetään myös laadittaessa ennustemalleja, joilla saadaan selville, kuinka erilaiset metsästysverotusvaihtoehdot vaikuttaisivat ilveskantaan. Pentueisiin perustuva ilveskanta-arviomenetelmä on kehitetty Pohjoismaissa, mutta se on käytössä ollut myös Virossa. Keskeisinä asiana arviointimenetelmässä on kahden pentueen välinen etäisyys, johon hyödynnetään liikkuvuus- ja elinpiirien tietotutkimusaineistoja. Lisäksi toinen tärkeä piirre on pentueiden osuus koko eläinkannasta eli populaatiosta. Pentueiden osuutta kuvataan kertoimilla. Eri maiden sisällä on eri alueilla ollut käytössä erilaisia kertoimia, sillä ilveskannan kehitysvaihe ja kannan tiheys ovat myöskin vaihdelleet. Esimerkiksi Ruotsissa ilveskannassa kertoimena on käytetty reilusta 4-6 kertoimeen, Virossa 4 kertointa. Suomessa aluksi otettiin käyttöön kerroin 6, mutta myöhemmin on erillislaskennoissa tarkennettu tietoja alueittain ja kertoimia on ollut käytössä 4,9-6,4. Nyt julkaistavan ilveskanta-arvion taustalla ovat reilu 4160 ilvespentueiden näkö- ja jälkihavaintoa, mikä on 16% vähemmän havaintoja kuin vuotta aikaisemmalla tarkasteluaikajaksolla. Kanta-arvion muodostaminen pentuehavainnoista tapahtuu siten, että otetaan ensin tarkasteluun kaikki ilveshavainnot, jotka nyt näkyvät kartalla. Niistä otetaan erikseen pentueita koskevat havainnot ja jaotellaan havainnoissa tavattujen pentujen lukumäärän mukaisesti eri luokkiin. Sitten muodostetaan 10 kilometrin puskurivyöhyke jokaisen pentuehavainnon ympärille, jolloin samaa pentuetta koskevien havaintojen näkeminen aineistosta tulee helpommaksi. Lopulta aineistosta nousevat esiin erilliset pentuet, joihin havainnot liittyvät. Tässä kartalla punaisilla palloilla. Tästä saadaan eteenpäin alueen kokonaisilvesmäärä kertomalla pentueiden lukumäärä edellä esitellyllä kertoimella. Kerroin kuvastaa sitä, kuinka paljon ilveksiä on alueella jokaista pentuetta kohden. Tällä hetkellä arvioidaan viime vuoden touko-kesäkuun vaihteessa syntyneitä pentueita, eli vuoden 2017 pentueita viime talvisen havaintoaineiston perusteella. 2017 arvioitiin havaitun 332-375 pentuetta,
mikä on noin 22% vähemmän kuin vuotta aikaisemmin. Luvuissa tämä tarkoittaa noin 100 pentuetta vähemmän. Kannanhoitoalueittain pentujen määrät jakautuvat seuraavasti. Poronhoitoalueella oli 0-5 pentuetta ja muussa Suomessa 332-370 pentuetta. Kun pentujen lukumääriä tarkastellaan aikajaksolla 2004-2017, voidaan nähdä, että pentueiden määrä on vuoden 2014 jälkeen kääntynyt selvään laskuun. Tällä hetkellä ollaan lähellä samaa lukumäärää pentueissa kuin vuonna 2009. Pentueista johdettu kokonaisilveskanta seuraa samaa trendiä. Vuonna 2018 ennen syksyn metsästyskauden käynnistymistä arvioidaan, että Suomessa on ollut 1865-1990 vuotta vanhempaa ilvestä. Luvussa ei ole mukana toko kesäkuun vaihteessa 2018 syntyneet pennut, koska niiden määrää voidaan arvioida vasta tulevien lumikelien myötä. Ilveskannan koossa samalta aikajaksolta 2004-2018 nähdään laskeva trendi. Tässäkin luvuissa ollaan noin vuoden 2009 tasolla. Ilveskanta on ollut suurimmillaan 2014 vuonna. Ilveskanta-arviossa julkaistaan myös skenaariomallin eli ennustemallin tuloksia kannanhoidon tarpeisiin. Skenaariomalli eli ennustemalli antaa ennusteen 4 vuoden päähän, jossa on 3 erilaista metsästysverotusvaihtoehtotarkastelua. Vaihtoehdossa 1 metsästysverotus on 10%, josta seuraa kasvava populaatio. Vaihtoehdossa 2 verotusprosentti on 16%, ja tätä kutsutaan niin sanotusti vakaaksi populaatioksi. Ja esimerkkiverotusprosentilla 20 seuraa pienenevä populaatio. Koska ilveskannan kehityksessä on tapahtunut isoja muutoksia 2010 ja 2016 välisenä aikana, eli voimakkaasta kasvusta ollaan käännytty selvästi laskevan populaation, on katsottu tarpeelliseksi tarkastella populaatiokehitystä myös lyhyemmällä aikajaksolla omalla mallillaan. Kun malliin otettiin mukaan 2010-2017 aineistot ilvesten pentueiden määrästä ja kuolleisuudesta, antaa malli kestävän verotuksen prosenttiosuudeksi hieman pienemmän luvun kuin pidemmän aikajakson malli. Tässä lyhyemmässä mallissa verotus kestävän verotuksen tasoksi arvioidaan 15%. Merkittävin syy ilveskannan laskun taustalla on pitkään jatkunut kova metsästysverotus. Tästä kuvasta käy ilmi ilvesten tilastoitu kuolleisuus metsästysvuosittain alkaen metsästysvuodesta 2004-2015 aina käynnissä olevaan metsästysvuoteen 2017-2018 asti. Vuoden 2017-2018 aineiston kertyminen on vielä käynnissä, sillä metsästysvuosi jatkuu heinäkuun viimeiseen päivään asti. Kaaviosta käy kuitenkin ilmi, että muu kuolleisuus kuin metsästyskuolleisuus on hyvin pienessä osassa ilveksen kokonaiskuolleisuutta. Täten pelkästään metsästyskuolleisuuden muutokset selittävät populaatiossa nähtävää laskua. Kiitokset kaikille vapaaehtoisille havainnoitsijoille yhteisistä ponnistuksesta ilveskanta-arvion tausta-aineistojen keräämisessä. Ilveskanta-arvio on tänä vuonna 2018 julkaistu raporttimuotoisena, ja se löytyy muun muassa riistahavainnot.fi/suurpedot-sivuilta. Kiitokset.